Hei, morjesta! Tänään käydään pikaisesti varavarja-asennus läpi. Eli tää on niinku lennolla aina mulla mukana. Tää tuo 130 kiloa turvallisesti maahan. Ja milloin mä käytän tätä? Tätä käytetään silloin kun siipi lakkaa lentämästä. Eli tää on niinku turvavaruste. Ja miten tää toimii? Tää toimii sille, että tää on sulla mukana. Se voi olla sulla tuossa edessä tai sivulla. Ja kun siipeen tulee jotain häiriö, sä otat tästä, vedät kahvasta, heität tän, niin tää varja aukeaa ja tuo sut maahan sitten turvallisesti takaisin. Ja tämä asennus on todella yksinkertainen. Eli mä oon pakannut tän näiden valjaiden mukana tulleeseen varavarjopussiin. Ja tän saa suoraan vetoketjulla tänne oikealle puolelle kiinni. Saisi myös vasemmalle puolelle. Sinne vähän erinäköinen pussi tulee. Tai sit voisi ottaa myös syliin. Eli näin. Se on siinä tukevasti valjaissa kiinni. Sitten seuraavaksi me tarvitaan niin sanotut Y-liinat, eli tällaiset, no nämä on nyt erikseen olevat liinat, mutta monesti ne on sillä, että toiset pajat on yhdessä ja siitä se Y-nimityskin tulee. Voitaisiin nämä asentaa nyt seuraavaksi. Näitten asennus niin tehdään tässä vallismallissa tänne olkaimiin, eli täällä on molemmilla puolilla tehty paikat näille Y-liinoille. Toinen vaihtoehto olisi sitten kytkeä suoraan karabiineihin, mutta jos näille karabiineille jotain sattuisi, niin sit sulla on kaikki munat samassa korissa, eli sulla siipi kiinni ja varavarjo tässä, niin ei hyvä, niin pistetään mieluummin tänne varavarjon ja ainakin eri paikassa sitten se kiinni. Ja tästä katsotaan Y-liinasta, niin täällä on toisessa päässä tämmönen pikkuinen lenkki ja toissa isompi lenkki, niin laitetaan ensin täältä isompi lenkki tänne valjaiden puolelle. Laitetaan tosta läpi. Tuodaan tää pää täältä. Ja saadaan tää nätisti tänne kiinni. Sitten koska tää on aika pitkä, niin voidaan tehdä tänne vielä tämmönen pieni ketunlenkki, niin päästään vähän hukkaamaan tätä. Tuo voisi olla aika hyvä pituus. Sitten täällä on tuossa velcro, niin voidaan se laittaa tänne velcrolla vielä kiinni, niin pysyy varmasti. Ja tuo pää tonne ja tuo pää tonne. Ja sama homma tälle puolelle. Otetaan tää liina. Katsotaan kummassa isompi lenkki, se on tossa. Pistetään täältä läpi. Katsotaan, että ei tule kauheasti kierteitä. Tosta läpi. Tehdään sille nätti asennus siihen. Ja tälle puolelle kans voidaan jättää vähän ketunlenkkiä, niin ei niin paljon tarvitse, niin varmaan pärjätään suunnilleen tollasella. Ja tuolla solmitaan tai sidotaan tuohon kiinni, niin pysyy sitten nätisti. Tuonkin pää voi laittaa tonne. Hieno. Ja sitten tarralla nää kiinni, niin ne on siististi siellä jemmassa ja sama täällä. Siististi jemmassa. Ja tämän puolen täältä saadaan sitten vähän lisää vedettyä, jos tarvitaan. Ja tämän puolen tulee täältä päältä. Sillä on myös tänne tehty tämmönen pieni paikka. Saadaan tuohon nätisti. Täällä ne sitten tulee niinku yhtä matkaa. Tänne on tehty kans tällainen suoja, mihin voidaan laittaa noja. Saadaan ne nätillä mene siihen. Ja näissä Y-liinoissa on todella tärkeää, että ne ei mene mistään väleistä täältä, ei mene tämänkään alta.
vaan aina niin kuin kaikkien päältä tälle nätisti. Ja syy siinä on se, että nyt kun sä heität tän, niin se pitää vapaasti päästä tavallaan nostaa suoraan sut täältä. Et jos se jostain välistä, niin sit sä esimerkiksi tämän armin välistä, jos se menee, niin sit sä tuut alas sille, että sä oot sivuuttaja. Se ei ole sitten mukavaa. Eli nyt ne on vedetty siististi sieltä, niin sit kytkitään tänne varavarjoon. Eli täällä on lenkki, minne tää ruuvataan. Sitä on molemmat. Katsotaan vielä miten tulisi nätisti. Pistetään tuo ensin tuohon. Sitten tuo perään. Saadaan hienosti nätisti sinne. Ei ole missään tieleen. Yksi on myöskin se, että ne ei saa liian pitkänä olla täällä. Että ei osu sitten potkuri missään vaiheessa. Sitten vaan toi kiristetään tiukalle. Ja tänne voi vaikka vähän laittaa jollain kuminaalla tai teipillä nää yhteen, että se on hienon näköisesti. Eli siinä lyhykäisyydessä, niin siinä on meillä varavarjo täysin toimiva. Ja nyt meillähän tää on niin täysin valmiina. Eli meillä on tässä kaikki paino, mitä niin normaalistikin lentoon lähdössä on. Eli seuraava vaihe on tehdään riiputustesti, eli säädetään näiden karabiinien paikka ja katsotaan, että tämä on oikeassa asennossa. Ja näin, nyt on riiputustesti. Näyttää asento todella hyvältä, eli pikkasen etukenoon, niin se on niinku ihan optimaalinen. Valjat ja kaikki säädöt tuntuu hyviltä. Niin. Joo. Pistähän tykkäyksiä, jos haluat, että lähdetään lentoon tällä seuraavassa videossa.